Nyt kun tuo ohi kulkija, vaan voitko auttaa Herraa? Mulle ei oo ketään ja moni palveltaa, kuka voisi kodin nyt antaa? Mies kulkee pois, ei katso taakseen, käyttäytyy kuin ei kuulis. Alkaa viheltää kun tien ylittää, hän hieman ololta näyttää. Katso, onhan elämäsi melkein paratiisia. Katso, vain sulle uusi päivä taas. Mietipä. Hän huutaa vielä kerran miehen perään. Tämä hänen nyt kenen huomaa. Tytön, jolka pojat rakoilla on. Kävellä yrittää turhaan. Katso, onhan elämäsi melkein paratiisia. Katso, vain sulle uusi päivä taas paratiisia. Sä mietipä. Herra, eikö kukaan voi tehdä mitään puolestaan? Täytyy olla jotain sanottavaa. Voit kertoa hänen kasvon nuurteistaan. On nähnyt todella kaiken. Luultavasti heitetty paikasta toiseen, kun en sopinut sinne. Katso, onhan elämäsi melkein paratiisia. Katso, sulle uusi päivä taas paratiisia. Sä mietipä. Onhan uusi päivä sun ja mun paratiisia. Onhan uusi päivä sun ja mun paratiisia. Nyt onhan uusi päivä sun ja mun paratiisia. Nyt onhan uusi päivä sun.